Ja nyt hän olisi seuraavana heittovuorossa. Pitkämäellä on palkintokaapissa maailman mestaruus 2007, Euroopan mestaruuskilpailujen hopea 2006. Löytyy myöskin pronssia Barcelonasta ja olympiakisojen pronssimitali Pekingissä. Ja niin kävelee suomalainen mustakärkisen keihään valitsi Hannu Kankaansuojatti. Se on se Mika Aallon keihäs Luovedeltä, joka näihin kisoihin on tuotu. Ja joka karsinnassa kiinnosti myös ulkomaalaisia heittäjiä. Aamulehti siitä tänään ansiokkaasti jutussaan kertoi, ja se keihäs on sellainen, joka Pitkämäkeäkin miellyttää, sillä tuli heti ensimmäisellä kierroksella karsinnassa riittävän pitkä, ja nyt kun mies on päässyt huippuvireeseen tuon kylkileikkauksen jälkeen, niin tästä avausheitosta voi odottaa vaikka mitä. Erinomainen paikka Pitkämäellä ensimmäisellä kierroksella. Suomalainen on vauhdissa ja keihäs ilmassa. Se nousee korkealle, se lentää pitkälle. Pitkämäki paiskalla heti 84 metrisen avauskierroksella. Tero Pitkämäki, Hannu Kankaansuojatti avaa finaalin erinomaisesti, kuntoon ajoitettu hienosti ja leikkauksen jälkeen näyttää mies olevan täydessä iskussa tällä heitolla. Pitkämäki on kilpailussa korkealla ja varmistaa tällä heitolla myös sen, että jännitystä riittää loppuun asti. Täällä mennään varmasti 8 parhaan joukkoon 3 viimeiselle kierrokselle. Se ei ollut ihan niin kuin ilmeistä näkee, niin sitä mitä Tero haki, että lyödä jauhot kurkkuun muille tällä ekalla heitolla. Ja nyt on sitten Ruskasen pojalla se paikka, mikä kisanumerolla 7 oli Aki Parviaisella aikoinaan MM-kisoissa 99, ja silloinhan keihäs sai käsittelyä ihan 91 metriä osien. Suomalaistoivetta oikein roppakaupalla, nimittäin seuraavaksi heittovuoroon saapuu muuan Antti Ruuskanen, olympiapronssimitalisti. Viime vuodelta 85-70 Kuortaneella 3. päivä tätä kuuta eliittikisassa heitetty miehen kauden paras. Ja siitä Antti Ruuskanen ensimmäiseen heittoon tässä MM-finaalissa. Ja nyt toivotan, että tästä ilmaa myöskin tulee. On se aika matala, mutta voimaa on jälleen paljon heiton takana. Ja 77,5 metriin Ruuskanen avaa. Jäljellä Aki Parviainen vähän pudistelee päätään. Vuoden 1999 maailmanmestari. Ei ollut Antilta ihan sellainen avaus kyllä tähän ensimmäiseen kuin mitä toivottiin. Ei ollut semmoinen, tää oli siihen kerhoon niitä antiheittoja, jotka on aivan liian matalia ja näitähän nyt on nähty keihäällä. Eikä ollut ehkä ihan sellaista lyöntiä tuohon keihääseekään, mitä Antilla parhaimmillaan on. Tähän ekaan 3 heiton joukkoon pitää nyt Antin saada yksi sellainen heitto, missä vähän saa nostetta tuohon keihääseen. Että se selvitään jatkokierroksille. Että se tiedetään, että jos Antti saa 6 kertaa heittää, niin sauma sille, että sieltä tulee yksi osuma, nousee radikaalisti, ja kun tälle miehelle se yksi osuma tulee, niin se voi olla mitään. Kielellä Tero Pitkämäki valmistautuu hetken kuluttua toiseen heittoonsa. Pohjalla on tuo 83-40 kantanut avauskierroksen heitto, joka pitää Teron tässä vaiheessa kilpailun kakkospaikalla. Vitesla Veseli pisti palloperikon toiselle puolelle. Sieltä tuli sellainen tykki, että nyt kysytään kyllä kanttia, millä tavalla sitten suomalaiset onnistuvat siihen vastaamaan. 83-40 avausheitto. Ja nyt Tero Pitkämäki valmistautuu näissä maailmanmestaruuskisoissa toiseen heittoonsa. Osakan maailmanmestari 2007. Ja siitä on hirvittävä yritys. Ja aika pitkälle näyttää menevän tämäkin. Se on hyvä heitto! Se on hyvä heitto! Tero heittää sinne lähes 87-17. Se saattaa jäädä muutaman sentin, mutta on osoite siitä, että kyllä Terolla riittää tänään. Ja katsokaa näitä ilmeitä. Tero on keskittynyt ja sinne se lentää päälle 87 metrin. Vastaus on hyvä. Se on tosi hyvä, mutta ei sittenkään aivan riitä vielä Veselin heiton mittaan. Väittäisin, että aika lähellä mitaliheitto on tämäkin, mutta olipa mielettömän paljon matalampi kuin Veselin heitto. Siinä oli kyllä energiaa tuossa keihäässä todella paljon, että napsuu ylös, niin se olisi ollut kyllä kirkkaasti siellä Veselin heiton ja mitan toisella puolella. Tero tulee vielä. Se on mitaliheitto kyllä, näin melkein uskaltaa luvata, mutta kakkospaikalle 86-88. Tämä lupaa kyllä hirvittävän hyvää. 83-40 ja nyt 86-88. Sieltä sitten saadaan vielä veden Samon mieskin kohta puviin oikein kunnolla. Odottelee siinä kaikessa rauhassa, että kärki on kiertänyt ja edelleen puolalainen vetää joukkoa tässä kilpailussa, jossa matkaa on maaliin vielä reilut 3 kilometriä. Antti Ruuskanen sijoittui Tegussa parhaana suomalaisena finalistina muita korkeammalle ja sitten Lontoosta tuli mitali. Se oli
Pronssinen ja nyt Ruuskanen nousee 80, nousee ylöspäin, nousee tällä hetkellä Jekon perään 6. Tämäkään ei välttämättä vielä riitä 8 parhaan joukkoon, mutta Ruuskanen kuitenkin ohittaa heitollaan Varkuaarin, Elsain, Mättäksen ja Zaitsevin, joten sijoitukset kohentuvat kyllä. Ruuskanen on tällä hetkellä 7. Jos tätä heiton korkeutta kuvaillaan vaikka kerrostalotermeen, 6-kerroksinen talo Veseli heitti 6, Pitkämäki 5, niin tämä Ruuskasen heitto oli 3, että tämä on todella matalia. Niissä on kyllä energiaa tuossa keihäässä ja lähtönopeus on kova, mutta se ei ole kyllä oikeassa kulmassa tuolla ylhäällä. Pitkämäki 3. yritykseen. 86-88 tuli toisella heittokierroksella. Nyt on ilmaa ja se on tosi hyvän näköinen heitto jälleen kerran. Sinne ai, miksi nämä sentit eivät nyt voi kääntyä meille suomalaisilla, ennen kaikkea Tero Pitkämäelle. Nakuttaa kaiken aikaa tuonne 86 metrin päälle ja nyt sinne lähestytään jo 87 metriä, mutta niin vain Veseli saa pitää kärkipaikkansa, jos nuo viivat ovat kohdallaan tuolla heitolla 87-17, 87-07 sentti peliä, sieltä askel kerralla tullaan lähemmäs Veseliä ja sen tietää Pitkämäki itsekin, mutta vankistaa asemiaan kilpailun kakkospaikalla tällä heitolla. No siinä miehet keskenään naureskelee vielä. Lähelle. Ja voi olla niin, ettei Veseli enää kyllä tuota tulottaa pysty parantamaan, jos on polven kanssa ongelmia. Hän saa kyllä jännittää joka kerta, kun Terolla on keihäs kädessä. On toi aivan hirvittävä tuo Teron sarja jo tässä vaiheessa. 83-40 ensimmäisellä, sitten 86-88 ja 3. 87-07. Kyllä. Ja mikä parasta, se sarjan nousujohteinen, hän oli äsken 29 sentin päässä Veselistä ja eroa on enää 10 tasaisen pautin taulukolla. 4., 5. ja 6. kierros riittää sen eron kiinni kuromiseen ja ohi menemiseen. Antti Ruuskanen on viimeinen mies, joka jatkaa 3. heittokierrokselle ja Ruuskanen ei saa lisää senttejä eikä metrejä. Aki Parviainen tuskailee katsomon puolella. Kim Amp voi pudottaa Ruuskasen jatkosta. Ruuskanen on edelleen 8. 80-32. Mättäs jää hänen taakseen. Samoin Varkuaar, samoin Zaitsev, jotka ovat jo heittäneet 3. kierroksella. Kim Amp vastaan Antti Ruuskanen on jatkopaikan elinhenki tällä hetkellä. Joudutaan odottamaan 3. heittokierroksen viimeiseen miehen saakka, niin kuin tiedetään Ruuskasen kohta. Veseli 87-17 ja Pitkämäki on kakkosena. 87-07 on tullut jo 10 sentin päähän. Suomen viime vuosien ylivoimainen ykkösurheilija, 11 arvokisa, 10. finaalipaikka. Maailmanmestaruus on miehellä jo hallussa, on 2 Euroopan mestaruusmitalia, olympiapronssia. Tero Pitkämäki 4. kierroksella, keihä tulee korkealle ja kantaa pitkälle, kantaa päälle 85 metrin, mutta ei riittävän kauaksi vielä kuitenkaan, että tulos tästä paranisi, mutta hienoa sarjaa Pitkämäki tekee ja edelleen mies on iskukykyinen. 2 heittoa jäljellä. Ainoa miinus tässä on ehkä se, että nousujohteinen sarja tällä hetkellä hieman notkahtaa, mutta ei paljon. 85 on kovaa valuuttaa kuitenkin kansainvälisillä keihäsmarkkinoilla, mutta ykköspaikkaan se ei vielä oikein. Ei oikein, mutta on kyllä todella kovaa varmuutta Teron heittämisessä. 85-67 tämä ja tämä on sarjan 3. pisin heitto. Yli 85. Metrin naisten aikojen finaalia, 5. kierros Ruuskasella, 2 yliastuttua alla ja nyt pääsee keihä selleen matalassa kaaressa, eikä kanna kyllä pitkälle, menee vain 76 metriin. Viimeisen heiton varaan jää sitten Ruuskasella tuon lajille sen parempi juttu kuin se, että nämä miehet laajentavat sitä maantieteellistä karttaa tässä suomalaisille niin läheisessä ja raskaassa yleisurheilulajissa. Mutta lämpimiä ajatuksia kohdistuu tähänkin mieheen, joka kävelee tuonne vauhdinottoradan päähän. Tero Pitkämäki, maailmanmestari 2007, ei ole taatusti luovuttanut vielä. Se lempikeihäs on hänellä jälleen kädessään ja siitä lähtee Pitkämäki räjähtävään vauhtiin. Kiskaisee keihään korkealle, heittäytyy perään. Ehkä vähän liiankin korkea heitto, mutta kuitenkin 80 metrinen tässä 5. kierroksella. Hannu Kankaan ilme ei paljoakaan värähdä, no nyt siihen saadaan pikkuisen eloa.
kyllähän kaikkien vaikeuksien jälkeen Pitkämäen 87.07 finaalissa ja tästä nyt yliastuttu, mutta kuitenkin kakkospaikka ja häämöttävä mitali sen leikkauksen hetkellä ja epävarmuuksien keskellä. Antti Ruuskanen heittovuoroon. Nyt kaikki peliin. Pielaveden Sampo Ylä-Savo jännittää ja Ruuskanen lataa keihään kovassa hyvässä vauhdissa ja tulee kyllä 81 metriin, mutta ei se nyt häntä mitaleille nosta. Ei sinne Jiegon lukemiin. Ihalainen, Parviainen ja koko suomalaisvaltuuskunta harmittelee Ruuskasen puolesta. Hän on ollut kaksissa edellisissä isoissa arvokisoissa. Suomen paras keihäsmies oli sitä Tekussa ja otti pronssin Lontoossa, mutta nyt Pitkämäki jää suomalaisen keihästrion parhaaksi näissä kisoissa. Ruuskaselta viimeisellä kisan paras, mutta ei nosta häntä riittävän korkealle. Kuudenneksi kuitenkin pomppaa siinä Torkildsenin ja El Sayedin yläpuolelle. Kultainen, toki Veselillä vielä yksi. Ässä hihassa sitten ja se viimeinen sana, mutta Tero Pitkämäki lähtee tästä liikkeelle. Upea, fantastinen on jo tässä vaiheessa tuo Tero-sarja. Ja nyt sellainen 88 mielellä vaikka päälle 90. Niin koko 5 miljoonan kansa repeää liitoksistaan ja siitä Pitkämäki liikkeelle. Tässä se on, tästäkö se tulee ja se on korkea ja se näyttää tulevan kyllä pitkälle, mutta tuleeko riittävän pitkälle? Ei tule, vaan 85 metrin päälle se jää, ei enempää. Ja Tero Pitkämäki ottaa MM-hopeaa, upea on tämä saavutus ja suoritus. 87.07 on Teron paras ja onhan tässä viimeiselläkin valtava yritys takana ja hyvän näköisessä asennossa keihäs lähtee sinne taivaalle kohti Moskovan paloja, mutta se tulee sittenkin alas liian aikaisin ja Pitkämäki on keihään MM-hopeamitalisti. Kiitoksia Antti näistä arvioista. Otetaan Tero Pitkämäki mukaan tähän ja ihan alkuun lämpimät onnittelut MM-mitallista. Millä tavalla Tero, miten ikään kuin kommentoisit noita heittoja? Siis sehän oli valtavan tasainen sarja. Miltä ne itsestäsi tuntuivat? No kyllä mä ihan hyvin heitin tänään, että vasta vääntöä kovaa, yritin joka heitolla Veseliä kiinni ja lähelle pääsin, mutta en aivan että kyllä toisaalta näiden vaikeuksien jälkeen voi olla ihan tyytyväinen tuohonkin, että vaikka se häviäminen pikkasen potuttaa, mutta kyllä mitali pitkästä aikaa on kova sana. Valmentajasi Hannu Kangas totesi, että uskomaton urheilija on kentällä ja viittasi nimenomaan näihin vaikeuksiin. Niin kerro oma mielipiteesi tähän, miten hyvältä tämä nyt tuntuu nimenomaan niiden kaikkien riskien ja vaikeuksien jälkeen, mitä tänä kesänä on ollut? No kyllä tietenkin. Tuntuu hyvältä, että pystyn leikkauksesta toipumaan näin nopeasti ja tähän kuntoon, että ei aivan aika ehkä riittänyt, että olisi vielä pitemmälle pystynyt heittämään, mutta hyvä näinkin, että kilpailu oli tosi kova tasainen, että ihan tulokset oli kovaa luokkaa tähän tyyneen keliin. Niin, teillä oli äärettömän tasainen kilpailu Veselin kanssa ja siinä kolmannen heiton jälkeen vähän naureskelittekin. Minkälaista sananvaihtoa siinä käytiin? No joo, siinä mitäs vaan tuli sanomaan, että pelleileekö mä, että mä heitän siihen ihan lähelle vaan, että en mene ohitte, mutta kyllä mä kaikkeni yritin, ei tällä kertaa. No Hannu Kangas totesi myös, että teillä on juhlaseuroja täällä mukana tai matkaseuroja ja juhlat tästä alkaa ja jossain vaiheessa liityt mukaan, niin missä vaiheessa tätä nyt sitten aletaan juhlimaan? No en tiedä, varmaan tänä iltana jossain, että tässä varmaan menee jonkun aikaa ennen kuin pääsee tätä pois. Olet Tero jo ihan tosissasi miettinyt urasi lopettamistakin. Miltä tuommoiset ajatukset tällä hetkellä tuntuu, kun mietit kaikkea sitä työtä, jota tämä eteen on tehnyt? No kyllähän se nyt vaikuttaa ihan hyvältä jatkamisenkin suhteen, että on löytynyt hyvä vanha taso takaisin ja loppukaudesta lähden vielä metsästään pitempään heittoon mitä tänään. Oikein paljon kiitoksia ja lämpimät onnittelut vielä kerran.